Tervetuloa Luksuksen pariin. Jutellaan Luksuksessa kuvasta ja kuvittamisesta, taiteesta, milloin vähän mistäkin. Tällä kertaa meillä on vieraana Melina Paakkonen, upea taiteilija. Tässä on vasemman puolella on Robert. Kiitos. Rakastaa Robert. Mä oon Ville Salervo ja kameran takaa löytyy Emil Mäntynen. Todellakin. Meidän superteknikko, tuottaja, multiartisti. Me tehdään tätä ohjelmaa Hobo Hotellin kalustolla täältä heidän upeissa tiloissa. Kiitokset heille. Ollaan päästy nauttimaan paremmasta äänenlaadusta, mahtavista lounaista. Mitäs muuta me voitaisiin vielä nuoleskella? Ei, se oli hyvä. Tuliko siinä? Mä olin niinku viime kesänä lähes niinku Nykiin. Meillä oli niinku residenssi siellä, tai just mun Mimmi-friendillä oli. Ja me käveltiin siitä Galleria Halmetoja ohi. Sitten mä olin mitä tuolla on? Ja mä olin että vitsi, noi on siistejä noi maalaukset. Mutta se oli jo kiinni. Että mä jouduin katsoa kaikki sun maalaukset, tiedätkö, sieltä lasin läpi. No, ja yritin löytää. Moni on laittanut itse asiassa viestiä, että on katsonut lasin läpi näyttelyn. Ei, mutta tosiaan jätti tosi ison vaikutuksen. Ja Siis ilo kuulla, kiitos paljon. oli superhieno, jep. Harmittaa, etten päässyt katsoa sitä livenä. Jouduin katsoa lasin läpi, mutta ehkä ensi näyttely. Onko muuten nyt ihan hetkeä tulossa mitään? 26 syksyllä on tulossa taas jälleen yksityisnäyttely ja sitten seuraava, missä näkee mun töitä, on tuolla Orimattilan taidemuseossa. Joo. Et siellä on mun kumppanin ja mun yhteisnäyttely aukeaa nyt niinku kesäkuun alussa. Joo. Sinne Se on seuraava. Niin Se on vaan vähän kauempana, että se ei välttämättä silleen kerää niinku kaikkialta ihmisiä, mutta No se on hyvä, että Mut se on muillekin koko kuin kesän hesalaisille. Me ollaan oltu tosi hyviä siinä. Mäkään en ikinä aina muista, että minkä näyttelyn mä oon nähnyt ja mistä mä oon nähnyt kuvat jossain Instassa. Ne on niin hyvin dokumentoituja nykyään ja sitten mä vähän niin kuin huomaan myös sitä, että okei, totta kai niin kuin täysin eri asia nähdä näyttely siellä tilassa. Ja olisi varmasti kiva niille taiteilijoille aina, että siellä käytäisiin siellä niin kuin paikan päällä myöskin. Sitten siinä on vähän sellainen, että jos sä näet kaiken jo niin kuin Instas, niin sitten sä oot vähän niin kuin nähnyt sen näyttelyn, vaikka et olekaan. Sitten sen niin kuin kokemuksena tietysti on täysin erilainen, mutta mulla on vähän ongelmia sen kanssa, että jos mä näen liikaa jostain, niin sitten mä en ole enää, vaikka se olisi kuin hienoa, niin mä en ehkä jaksa ihan samalla lailla nähdä vaivaa siihen, että mä oikeasti raahaudun paikalle. Mutta arvostan kyllä kaikkia kutsuja, että laittakaa vaan tulemaan. Luksus tulee paikalle. Mutta silloin korona-aikaa tehtiin aika paljon sellaisia niinku videointeja näyttelyistä, niin se oli kyllä ihanaa, kun silloin ei välttämättä päässyt aina kaikkialle. Että siitä pääsee jotenkin vähän lähemmäksi niitä näyttelyitä. Että kuvat on tietysti eri asia, mutta sitten kun näkee, että miten kaikki on ripustettu ja muuten. Silloin tuli katsottua niitä jonkun verran. Onko se jäänyt vähän jengillä päälle silleen, että sitä tehdään nykyään enemmän sitten myöskin? Zoom-kokoukset jäi ainakin päälle. Että tavallaan, että nykyään on niinku ihan normi olla silleen, että hei, voit ottaa 10 minuutin päästä, jätkä niinku nopea videopuhelu. Muistatko yhtään niinku sun ekoi visuaalisia inspiraatioita, mitä se olisi skidinä tuli? Meidän perheessä ei koskaan käyty oikeastaan missään näyttelystä ja tälleen, mutta mä niinku muistan sen oman tekemisen vaan, että se jossain kohtaa alkoi olemaan vaan sellaista, että mä näin, että mun äiti niinku piirsi ja sillä oli jotain vanhoja öljyvärejä, vaikka ei hän niinku silleen aktiivisesti mitään taidetta koskaan tehnyt, niin sitten vaan siihen tuli vaan semmoinen intohimo, että pakko päästä testaamaan. Mutta ehkä enemmän sitten niinku vasta joskus yläasteikäisenä, että jossain kuvistunnilla katsottiin jotain Frida Kahlon maalauksia tai jotain tällaisia, niin sitten siinä mä olin silleen, että vau, että näitä lisää. Kannustettiinko sua kotona silleen, että mitä sä ryhtyisit taiteilijaksi? Ei ollut koskaan sellaista. Niinku, ehkä sitä ei myöskään osattu ajatella niin sellaisena, että se voisi olla ammatti. Et enemmänkin semmoinen kiva harrastus. Et sitten niin ja silleen pitkään itsekin ajattelin, että ei se niinku välttämättä voi olla. Ekaa kertaa haki jonnekin taikkiin ja teki jonkun pääsykoetehtävän, missä oli aiheena peruna. Ja sitten mä muistan, että mä tein sitä perunatehtävää ja en päässyt sinne silloin sisälle. Mä ajattelin, että mä oon niin huono. Mutta ehkä se ei ollut se, mihin olisi kannattanut luovuttaa. Muistaaksä mitään sellaista niin kuin sun ekaa duunia, josta sä oot silleen, että hitto, että tähän luonnistuu? Vitsi, mä oon hyvä. Niin. No siis mä muistan, että kun mä sit aloin testailemaan niitä öljyvärejä, niin sit mä niinku pihalla maalasin jonkun niinku Iiriksen muistaakseni ja sitten mun pikkusiskon. Tietyllä tavalla siinä kohtaa niin tajus, että hei, mä pystyn sekoittamaan aika siistejä värejä. Että se oli ehkä sellainen. Että toi oli joskus ihan tosi skidinä. Sä oot tajunnut, että hei, näitä värejä sekoitellaan. Ja... Joo.
Mutta en mä siis maalaa edes nyt öljyväreillä, mutta se oli niinku se ensimmäinen tatsi. Mutta aika hullua, että sulla on ollut niinku ekan jotkut öljyt. Eikö ne ole sinne aika, aika hankala muuta. väline, eikö se ole? Niin, Sun pitää venää tosi kauan, että ne kuivuu. Joo, mutta ei ollut mitään muuta, niin sit se oli puuväreistä öljyihin. Sä mainitsit jo Frida Kahlan. Oliko jotain muita sellaisia taiteilijoita tai tekijöitä, jotka inspiroi? Oli ne sitten sarjakuvista tai lastenkirjoista tai maalauksista? Hugo Simbergin työt on ollut aina sellaisia, mistä mä oon tykännyt tosi nuoresta asti. Niin kuin symbolismi ylipäätänsä on ollut aina sellainen, mikä on niin kuin kiehtonut. Mä siis valmistuin sosionomiksi ennen, tai siis ensimmäiseltä ammatiltani. Ja sitten mä tein jonkun verran lastentarhaopettajan töitä ja sitten kehitysvammapuolella olin ohjaajana ja kaikkea sellaista. Onko sieltä jäänyt mitään sellaisia juttuja, johon palaa maalausten kanssa? Tai? No on kyllä se sellainen jotenkin, miten ennakkoluulottomasti voi lähteä piirtämään. Et se on kyllä sellainen, mikä on oikeasti aika vaikeaa välillä, että kun on seurannut paljon, miten lapset lähtee piirtämään, niin siinä on kyllä paljon sellaista, mistä on oppinut. Joo. Yleensä taitaa olla silleen, että ennakkoluulottomuus menetetään jossain kohtaa ja sitten se täytyy löytää uudestaan aikuisiän taiteilijuuden kynnyksellä. Että ei lähde niinku liikaa suorittaa, vähän testailla. Toi on kyllä niin vaikea. Ja luottaa prosessiin. No, yksi asia sellainen, mistä mä yritän muistuttaa itse, on se, että niinku taide ja mikään luova ei oikein silleen niinku synny kauhean hyvin kammiossa. Ja et väliin pitäisi löytää aikaan kasata niitä elämän kokemuksia ja muuta, että mistä se voi sitten niinku ponnistaa. Että sulla on toi sosionomin tausta, niin mä veikkaan, että se on niinku antanut paljon sellaista ymmärrystä myös, mikä saattaa olla hyvin niinku tiedostamatonta ja ymmärtää ihmisyydestä ja erilaisista niinku että vaikka se silloin tuntui vähän sellaiselta, että miksi mun nyt tääkin piti, että käytin turhaa aikaa, olisin voinut hakea taidekouluihin, koska se oli niinku se unelma. Mutta mä en kyllä vaihtaisi sitä mihinkään muuhun, koska mun mielestä on niinku tosi rikasta, että on saanut nähdä tosi erilaisia elämiä. Sitten jossain vaiheessa sun varmaan tuli vaan sellainen fiilis, että jotain puuttuu meidän elämästä ja kyllä mun on pakko lähteä hakemaan sen. Joo, kyllä se oli ihan niin kuin aina. Ja sitten mulla oli varmaan aika isona apuna se, että mun kumppani, silloin kun mä tein sosionomin töitä, niin se opiskeli Hyvinkään taidekoulussa ja sitten niin kuin teki taidetta aktiivisesti ja haki kouluihin eteenpäin, niin sit siinä myös itse jotenkin tajusin, että niin, että mäkin voin tehdä niin, näin. Että jos toi pystyy, niin kyllä mäkin. Ei, mutta siis sellainen tuki, että tajus, että miksei. Koska se oli kuitenkin ollut unelma, että silloin kun mä olin lapsi, niin mä olin kirjoittanut johonkin sellaiseen, että tiedättekö niitä kaverikirjoja, että mikä minusta tulee isona, niin siis siellä luki jo, niin kuin, että kuvataiteilija. Joo. Sitten yksi päivä sä vaan ilmoitit niille lapsille, että mä en tule enää huomenna mestoille. Pärjääkään. Liittyykö toi ymmärrys siitä, että okei, että mäkin voin olla taiteilija? Ja liittyykö se enemmän siihen, että sä löysit semmoisen sisäisen maailman sille, niitä asioita ja sellaisia niin kuin teemoja, joita sä halusit niin kuin tuoda esiin, vai liittyykö se siihen taiteilija-ammattiin sille, että tämä voi olla sellainen, mistä myös tulee toimeentulo ja näin? Joo, no siihen ammattiin ja ylipäätänsä, että uskaltaa heittäytyä johonkin uuteen. Että onhan se aika pelottavaa, että sä oot tehnyt jotain jo jonkun aikaa ja se on niinku takuuvarma tulo kuukausittain. Niin kyllä se on aina semmoinen isompi harppaus. Mutta kyllä mä niinku aina maalasin kuitenkin siinä sivussa, että ei se niinku ollut koskaan täysin seisahtanut tämä taiteellinen ilmaisu. Mutta sä maalasit samaa, kun sä olit siellä sosionomina töissä, vaikka päiväkodissa. Pystyykö niin tekemään? Että jos sä haluat olla taidemaalari, niin voiko sulla olla toinen duuni? Ja sit sä teet niinku vähän ohessa. No se oli niin pientä tekemistä siinä ohessa, että jos nyt miettisin, että tekisin täysin toista työtä ja yrittäisin maalata, niin siitä ei kyllä tulisi yhtään mitään. Mutta tavallaan se oli sellaista, että silloin kun oli aikaa, niin saattoi kaivaa johonkin olohuoneen kulmaa maalit. Että se oli niin pientä siihen aikaan. Mulla tuli toi kysymys vaan just sen takia mieleen, että ehkä itsekin on ollut jotenkin sellainen fiilis, että että ehkä tätä ammattia voi tehdä jotenkin sivussa. Tai että on joku toinen duuni. Tai ehkä jotkut omat porukat oli silleen, että ehkä se opiskelee jotain tradenomiksi ja sitten katsot, teet siinä ohella. Niin. Mutta nyt kun tätä on tehnyt vähän aikaa, niin kuin vaikka kuvittamista tällaista, niin vaan tajuu, että silleen, että se olisi kyllä ihan sikavaikeaa. Ja se vie niin paljon aikaa, että pitää myös ymmärtää, että se hetki, kun sä teet fyysisesti niin kuin kuvitusta tai maalaat tai jotain, niin se on niin kuin vaan osa sitä. Että pitää myös muistaa, että jostainhan ne ideatkin tulee ja se myös on sitä työtä ja se vaatii aikaa, se itse etsimisvaihe. Sun töissä on hyvin sellainen niin kuin
oma jotenkin logiikkansa ja maailmansa. Mun silmään se näyttäytyy niin kuin aika silleen johdonmukaisena, mutta aina yllättävänä myöskin. Niin. Onko se semmoinen niin kuin tietoinen ratkaisu, että sä rakennat sellaista niin kuin omaa valtakuntaa tai muuta siinä? Tietoisesti rakennan omaa valtakuntaa. Siis en tiedä, onko se valtakunta vai onko se, niin, onko mutta se jotain maailma. muuta? Niin. Ja siis joo, ja kyllä niin kuin jotenkin musta on ihana luoda sellaisia omia hahmoja, mitkä niin kuin sitten seikkailee eri töissä. Niin kuin koko ajan jatkaa niiden tavallaan eri hahmojen matkaa. Onko sulla jotain niin kuin kronologiaa siellä, että tämä hahmo on niin kuin kasvanut siellä niin kuin no ei ehkä silleen, ei. Sä oot ehkä meidän eka vieras, joka on Turusta, Turun taideakatemiasta. Okei. Kiinnostaa tosi paljon, että millaista Turussa oli? No sehän oli silloin unelmien täyttymys, että pääsi kouluun ja sitten siellä oli tosi semmoinen niinku kiva yhteisöllinen meno. Oliko teillä niinku hyvä luokka? Oli, joo. Siis sehän oli niinku mun mielestä se isoin asia, koska sitten kuitenkin aika paljon sai niinku että omista duuneista ja sitten kokoonnuttiin välillä piirtämään yhdessä. Että kyllä se oli niinku yksi tärkeimmistä asioista itse asiassa, että oli sellainen porukka, missä viihtyi ja oli niinku hyvä kasvaa. Osaatko sä sanoa, että niinku vaikka ketä teidän luokalla oli? Esimerkiksi Lotta Lucia Laine on mun ystävä, joka maalaa edelleen ja asuu kans nykyisin Helsingissä. Ja sitten Elina Hämäläinen ja Harri Puro ja siis siellä oli vaikka ketä. Joo. Mä tunnen jonkun verran jengiä sieltä niinku animaatiopuolelta. Ne on vissiin kaksi jotain eri puolta. Ainakin niinku Heeta Jäälinoja. Heeta on mun ystävä, joo. Joo. Se asuu vissiin Virossa nykyään, eikö vaan Tallinnassa? Joo. Heeta on siis ollut mun kanssa samalla yläasteella, että me ollaan istuttu matikan tunnit vierekkäin. Okei, kiva. Nice. Heeta oli ehkä sellaisia tyyppejä, kenen kanssa siitä alettiin käymään museoissa tai silleen, että tuli niinku ehkä katsottua taidetta yhdessä aika paljon jossain vaiheessa. Ilmeisesti sille suurin oppi sieltä oli just ne frendit ja ne luokkalaiset, joiden kanssa te teitte juttui. Joo. Kyllä mä niin näen, että sillä on tosi iso merkitys, että kenen kanssa opiskelee. Meillä oli tämmöinen kollektiivi kuin Hulu Plussa ja sitten sillä me tehtiin pari näyttelyä. Okay. Et se oli sellaista hauskaa opiskeluajan kehittämistä. Joo. Kuinka tärkeää on silleen jo niin kuin siinä opiskeluaikana rakentaa niitä yhteyksiä sinne taidemaailmaan ja tuoda itseä esiin jo siinä vaiheessa? Hyvä kysymys. Ei ole paperissa, vaan tuollaisen loihdit tästä. Vai voiko ajatella silleen, että no okei, sitten kun tavallaan on sellainen selkeä raja, että sitten kun mä valmistun, niin sitten mä alan tekemään sitä taidetta? Niin, siis onhan se niinku hyvä juttu, mutta sitten jotenkin niinku itse on ajatellut sitä enemmän sellaisena, että menee paikkoihin ja pitää silmät auki, että en ole niinku ajatellut sitä sellaisena, että nyt minä yritän verkostoitua. Niin. Että se niinku tapahtuu. Pitää olla vaan mieliavoimena ja mennä eri mestoihin. Jep. Oliko tuot kouluajoit niinku sellaista niinku kritiikkiä ja siihen suhtautumista, niinku, että miten sä itse otat kritiikkiä ja näytät sä frendeille duuneja vai piilottelet sä niitä loppuun asti? Siis mun mielestä kritiikki on sellainen, että sitä olisi voinut olla niinku koulussakin enemmän, koska se koskee kuitenkin sitä sun taiteellista ilmaisua ja sitä pitää pystyä ottaa vastaan ja se pitää myöskin nähdä sellaisena kehittävänä eikä sellaisena, mistä vetää herneitä nenään, että vielä tänä päivänäkin niinku muistelee niitä, että mitä joskus on sanottu ja ne on niinku isona apuna vieläkin. Sulla jäänyt joku semmoinen niinku huomautus tai tällainen mieleen, joka vienyt sua eteenpäin? Joo, että välillä niin kuin vähemmän on enemmän. Että vaikka tekee niin kuin itse tosi runsaita juttuja, mutta sitten jotenkin siinä, kun hahmottelee teoksia, niin jotenkin osaa myös karsia asioita pois, mitkä ei ole niin oleellisia. Onko kouluajat mitään sellaista niinku yhtä tärkeintä oppia? Meidän piirustuksen opettaja joskus puhui jotenkin mun mielestä tosi kivasti siitä, tai sanoi jotenkin, että siinä vaiheessa, kun tämä ei tunnu niin kuin enää mitenkään kivalta, tai että tämä on jotenkin niin kuin ankeata tämä tekeminen, niin silloin sitten sä oot löytänyt tämän taiteen olemuksen. Silloin kannattaa niin kuin miettiä, että miksi tekee ja niin kuin mitä varten tekee ja niin kuin pysähtyä sen itse, niin kuin, tai siis sen äärelle, että mitä tässä niin kuin haluaa duunata. Jotenkin itselle on hirveän tärkeää se, että se pysyy aina se niin kuin työskentely miellyttävänä. Toki on aina sellaisia vaikeita kohtia ja sellaisia, niin kuin, mutta kuitenkin yrittää palauttaa itsensä aina siihen sen äärelle, että on niin kuin mukavaa.
Onko sulla tullut sellaisia pidempiä kausia, että sulla on niinku, vähän niin kuin jumis? Joo, totta Kauan ne kai. yleensä kestää? No siis se voi olla silleen, että se on 1 päivä tai sitten se voi olla monta viikkoa. Et siis mä uskon, että se on sellainen, mikä tulee ihan kaikille. Jep. Miten niistä päästään eteenpäin? No ehkä just vähän sellainen, että ravistelee itsensä, että hei, että niinku, ei jää niinku jumiin siihen omaan tekemiseen, vaan että niinku tajuu, että mä voin tehdä oikeasti ihan mitä vaan. Mitä sä teet työtä? Onko sulla niinku omaa työhuonetta tai jaettua työhuonetta? Joo, siis jossain kohtaa mulla oli oma pienempi työhuone, missä mä tein, mutta nyt me ollaan taas siirrytty sellaiseen systeemiin, että me tehdään mun kumppanin kanssa samassa työhuoneessa. Okei. Se on ollut hirveän jotenkin kiva, että voidaan myös välillä pitää vapaapäiviä ja toinen saa tehdä rauhassa. Ja sitten ei tule sellaista, että olisi koko ajan sellainen olo, että pitäisi olla siellä työhuoneella. Se on jotenkin ollut piristävää ja nyt kun me tehdään yhteisnäyttelyä, niin se on ollut myös kiva, että kun menee työhuoneelle, niin näkee mitä toinen on tehnyt ja jotenkin pystyy miettimään sitä kokonaisuutta sitäkin kautta. Joo. Meillä on myös sama järjestely kotona, että meillä on molemmilla työhuoneet siellä, että voidaan olla Kultsinkaan koko ajan. No me ei olla kyllä samaa aikaa koko aikaa siellä, että se on niinku ihan, ollaan sovittu tällaisia hetkiä, milloin toinen saa olla ihan rauhassa. Joo. Onko teillä jo semmoinen niin unelmien työhuone vai vieläkö te etsitte sitä niin täydellistä? No siis oon mä kaikki videoit nähnyt netissä, missä kaikki ihan mega hienoja työhuoneet on, että katsoo niitä silleen kuolaten, mutta kyllä mä oon tosi tyytyväinen tähän hetkeen, että on niinku silleen ihan suht paljon tilaa. Onko se kodista erillinen? On. Ja onko se parempi niin? Joo, on mun mielestä, koska sit mä varmaan tuijottelisin niitä yömyöhään, niitä omia duuneja. Että kyllä musta on kiva päästä vähän eroakin niistä välillä. Kyllä se stressi jää sinne himaan. Joo. Mutta jotenkin mä oon jäänyt miettimään sitä, että pyrit sä silleen kertoon tarinoita symboleiden avulla? Että onko ne tosi merkityksellisiä vaikka ne sun hahmot ja jutut? Vai onko se sellainen niinku oma paletti, johon on kiva tarttua ja niiden maalausten ei aina tarvitse sisältää mitään syvällistä viestiä? Tai tiedätkö, että se on vähän niin kuin, että ei niissä aina ole mitään symboleita. Se on vaan silleen se sun maailma, minkä sä tuot jotenkin hienosti siihen tauluun. Mä käytän paljon siis sellaista symboliikkaa, että sen voi niin kuin tulkita kukakin millä tavalla haluaa, mutta just aina sitä ei tarvitse olla. No esimerkkinä se, että mä käytän niin kuin vaikka tietyissä tilanteissa jotain kukkia ja niiden symbolisia niin kuin merkityksiä, mutta sitten jos jossain duunissa on joku kukka, niin se ei välttämättä olekaan mikään symbolinen merkitys. Siellä voi välillä olla, mutta ei aina. Jonkun verran tulee plärättyä kaikkia niinku kasvien symbolisia merkityksiä ja sitten niinku käy niitä, että se voi olla välillä niinku ihan netistä etsiä tietoa tai sitten se voi olla, niinku, että hakeutuu jonkun kirjan pariin. Mulla on kirjahyllyssä sellainen suuri symbolien kirja, ootko sä kuullut siitä? Mulla on se sama. Siis mua naurattaa, kun monet kaverit on silleen, että oletko kuullut tällaisesta kirjasta? Tämä ei ole ensimmäinen kerta, kun joku kiitos vinkistä. Hei, tulit mieleeni. Joo, mutta se on aika hyvä semmoinen hakuteos. Okei. Sä voit sitten seuraavaa mun näyttelyyn tulla sen symbolikirjan kanssa. Symbolistit. Mun mielestä ei tarvii jotenkaan lähteä tulkitsemaan, mutta jos se herättää se duuni jonkun sellaisen ajatuksen, niin sitten toki niin kuin voi. Mutta ei se ole mun mielestä mitenkään pakollista, että en mä niin kuin haluaisi antaa mitään lukuohjeita ikään kuin duuneille, että näin tätä pitää katsoa. Ja mun mielestä niin pitäisi enemmän ajatellakin, että tosi paljon kuulee sanottavan, että en ymmärrä taidetta. Mutta siis jokainen ymmärtää sitä omalla tavalla, että ei siinä pitäisi olla mitään stressiä. Niin ja sekin reaktio, että nyt tässä on jotain, mitä mä en ymmärrä ja mitähän se tarkoittaa. Niin sekin on aika niin kuin nyt tarviiko ymmärtää? Niin, aivan. Eli sitten välillä piippu on piippu. Ja se on ehkä itselleni sellainen työkalu, että se tekee mulle maalaamisesta merkityksellistä, että mä voin käyttää symboleita, mutta kaikkien ei tarvitse niitä mun keksimiä symboleita tai yleismaailmallisia symboleita välttämättä niin kuin lähteä tulkitsemaan tai edes ymmärtää, mutta se niin kuin tekee siitä maalausprosessista mulle niin kuin merkityksellisen. Onko symbolismi taiteessa sitä, että kerrotaan symboleilla asioita? Joo. Okei, se on noin yksinkertaista. On. Okei, joo. Tai rinnastetaan asioita. mulla tulee mieleen, että nyt kun puhutaan tyylistä ja sitten silleen ehkä tyylin kanssa se
kirosana, joka tulee sieltä. Välillä on just se niinku maneerit. Mm. Sitten kuvittajana itse, kun yrittää myös kehitellä niinku jonkunlaista omaa maailmaa, jossa on omanlaisia hahmoja. Et huomaa, että mä oon ehkä taas vähän sellaisessa niinku tilassa, jos mä etin niinku uutta inspiraatioa, että helposti, ettei niinku maneeroudu. Miten se on? Maneiroidu. Niin. Marinoidu. Ettei maneeroidu. Musta tuntuu jotenkin, että se on vaan niinku hyve Niin, taiteessa kun mä tietyllä mietin, tapaa. onko se huono Että asia? tavallaan, että on sitä niinku toisto ja se, että samat asiat niinku, ilmestyy niihin maalauksiin ja sitten ne on vähän eri suhteessa ja tällaista. Niin se ainakin mulle se tekee niinku katsojana jotenkin niinku ehkä helpommaksi sen kokemuksen. Tai silleen, ja ehkä syvällisemmäksi Se on tietyllä tapaa. tunnistettavuutta myöskin. Millainen sun maalausprosessi on? Alkaako se jostain lyykynä-luonnostelusta vai? Ei, mä maalaa aina ihan suoraan. Ja sitten niin kun, joskus saattaa olla siis vaan sellaisia niin kun ideoita valmiina, että mä suunnilleen vähän niin kun tiedän, ja sitten mä alan vaan niin kun rakentaa niitä. Vähän niin kuin pala palalta. Kirjoitat sä niitä sille etukäteen johonkin muistiin, noteseihin tai muuta tällaista? Mä en ole sellainen järjestelmällinen ihminen. Teet sä jotain samaa, kun sä maalaat? Katot sä jotain sarjaa tai kuuntelet jotain musaa tai podcasteja vai oot sä ihan niin kuin hiljaisuudessa? Siis musiikkia kuuntelen, mutta mun mielestä on kyllä välillä tosi ihanaa, että ei myöskään ole mitään ääniä. Mutta joo, siis musiikki on kyllä niin kuin pääosin aina se, mitä kuuntelen. Joo. Mitä sä kuuntelet? Onko se jotain suosikkia? Mä arvasin, että tätä kysytään. Ja sitten tuli ihan sellainen hiki. Siis niin laidasta laitaa, että kun mulla ei ole niinku sellaista, niinku, että tietyt bändit pauhais kuukaudesta toiseen. Et mulla on vähän silleen niinku jopa kevätmusiikki ja syksymusiikki ja talvimusiikki. Ja sitten mä palaan aina niinku niihin. Sä voit pitää sun musat salassa, koska mä voin sanoa, että minä ja mun kumppani, niin se ei ole 10 vuoteen suostunut jakaa sen Spotify-listaa. Mulla ei ole mitään hajua, mitä siellä Spotify-listalla siis on. toi on kyllä aika Ja niin. sä et myöskään kuule sitä kotona. Ei, se pitää aina kuulokkeet päässä. Mulla ei ole mitään hajua, että mitä musaa se kuuntelee. Miksi teillä soi musiikki kotona? Siis mikä mysteeri. Jep, se on vaan niinku. Niin, ehkä te voitte sitten jossain 30-vuotis hääjuhlassa tai jossain. Ei, mulla on mennyt koko toivo tähän. Mitä ei? Jos te menisitte johonkin... Jos te menisitte johonkin pariterapiin, niin toi olisi ainoa asia, mitä siellä käsiteltäisiin. Mistä sä tiedät, että sun maalaus on valmis? Sen vaan tietää. Sen vaan tuntee. Sen vaan tuntee. Sitten kun alkaa olemaan niin kuin suht valmista, niin vaan tuijottaa ja sitten tietää. Tai sitten mulla on mun kumppanin kanssa kyllä aika hyvä se, että vikakysymys on aina se, että onko tää susta valmis. Ja sitten aika hyviä tulee kyllä niinku sellaisia kommentteja, että kyllä siinä niinku oppii niinku kumppaninsa duunit tuntemaan ja niinku molemmin päin, niin aina sanotaan semmoiset viimeiset ehdotukset ja ne joko hyväksytään tai jätetään tekemättä. Kun sä maalaat, niin sä käytät aina jotain tiettyjä välineitä, eiks vaan? Joo. Mä käytän akryylimaaleja. Se vaan jotenkin toimii itselle parhaiten, se myös kuivuu. Siis se on ihan niinku tekijätyypistäkin kiinni, että mulle se on vaan se akryyli tällä hetkellä jotenkin luontevin. Lähdikö tähän taidegeimiin silleen, niin kuin tietoisesti silleen, että okei, no samalla heittäydytään yrittäjäksi ja että se on se, mitä niin kuin elämältä toivoo? No en mä sitä koskaan silleen niin kuin ollut päättänyt, että näin tämä tulee menemään, mutta se vaan meni niin. Niin sehän on vaan semmoinen asia, että se niin. vähän niin kuin joutuu tekemään asioita sen, niin kuin, myös sen leivän pöytään tuomiseksi tietyllä lailla. Niin, mulle se on vähän sama pakollinen paha. Joutuu säätämään jotain tällaisia verohommia. Joo, en mäkään sitä haluaisi. Kuka sitä haluaa tehdä? Joo, en mä koskaan silleen teininä haaveillut, että olisinpa yrittäjä. Joo. Mutta näin siinä kävi. Tuleeko sun elanto pääasiassa niin kuin teosmyynnistä vai mistä se tulee? Teosmyynneistä tällä hetkellä ja sitten apurahoja olen saanut myös muutamia, niin se on mahdollistanut sen, että on voinut tehdä taidetta. Taidemaalarilla se on myös, sä pystyt myymään niitä teoksia, että on niin paljon taiteilijoita, joilla ei ole niin kuin välttämättä sellaista niin kuin tuotetta, mitä myydä. Maalarina se saattaa monesti olla helpompaa. Siis verrattuna siihen, että sä tekisit
toiset niin käsitetaiteen Niin, tai esimerkiksi. videotaidekin on vähän sellainen, että olisi kiinnostavaa jutella jonkun videotaiteilijan kanssa, että miten sitä niin kuin myydään. Annaanko se joku VHS-kasetin eteenpäin vai mitä se on? Miten yleisesti niin kuin, on erilaisia gallerioita? On joitain, johon niin kuin, pitää maksaa, että pääsee, ja sitten on joitain, johon tulee kutsu. Joo. Miten tuollaisille tyypeille, jotka ehkä vaikka tulee jostain niin kuin kuvituksen parista, jotka haluaisi, tai sarjakuvan parista tai jostain, jotka miettii, että mihin galleriaan niiden pitäisi niin kuin hakea, tai mikä olisi vaikka hyvä galleria. Onko siihen mitään ohjeet, että miten gallerioita lähestytään? Tai? No siis, ehkä kannattaa just ottaa selvää, että mitkä on sellaisia paikkoja, missä kuratoidaan näyttelyitä. Että monet tämmöiset niin kuin galleriat on sellaisia, että kuratoidaan ja pyydetään pitämään näyttelyitä, mutta sitten on esimerkiksi niin kuin muutamia taiteilijavetoisia paikkoja, joihin sitten on ihan hakuajat ja niitä löytyy sitten. Olisiko sinulla niinku ohjeita jollekin nuorille, vaikka just Turun taideakatemian opiskelijoille, että miten sitä sellaista taidemaalarin ammattia kannattaa lähteä rakentamaan? Tai? Tekee vaan sitä, mikä on niinku itselle ominaista ja sitten uskaltaa hakea erilaisiin paikkoihin just näyttelyitä, missä on näitä hakuaikoja. Mikä on sellainen polku, mitä kautta aloittelevan taiteilijan kannattaa niin kuin lähteä niin pyrkimään niin kuin omien näyttelyiden ja tällaisen pitämiseen? Onko se niin, että alkuun jonkun niin kuin yhteisnäyttelyn kautta ja sitten mitkä on sellaisia niin kuin hyviä steppejä, että miten päädytään siihen, että sulla on niin kuin aika tasaiseen omia näyttelyitä? No mun mielestä se on ehkä se, että on vaan paljon esillä. Mm-hmm. Se on sitten tuurista kiinni ja kaikesta, että joku niin kuin sitten bongaa ja pyytää jonnekin, että pääasiat saat vaan esille ja löydettävissä. Yep. Ehkä se on niin kuin ainut sellainen, mitä tulee mieleen, koska eihän niin kuin itsekään olisi koskaan osannut olettaa, että yhtäkkiä kysytään jonnekin. Ja että siis kaikki tapahtuu vaan sillain niin kuin... Niin, että pitää olla silleen ahkera. Niin, Yep. löydettävissä. Ootko sä siis Galleria Halmetojan edustuksessa niin, että teillä on sovittuna silleen, että sulla on vaikka tiettyyn väliajoin näyttelyitä siellä vai millainen se homma on? Joo, on sovittuna näyttelyitä ja tehdään yhteistyötä. Okei. Mitä kaikkea, jos sä voit kertoa, niin mitä kaikkea siihen niin kuin yhteistyöhön gallerian kanssa niin kuin sisältyy? No sovitaan just niistä näyttelyajoista ja sitten tulee tämmöisiä niinku työhuonekäyntejä voidaan sopia, että katsotaan teoksia, mitä on tulossa esille ja se on yleensä aina silleen lähempänä näyttelyä, että vähän niin kuin osataan esimerkiksi kirjoittaa siitä näyttelystä. Aivan. Mietitkö sä usein sitä että tavallaan, no sulla on nyt tuttu galleria, jonka tilansa suunnilleen tiedät, että mitä sinne mahtuu tai näin, mutta itseä kiinnostava tavallaan niin kuin logistinen seikka on se, että miten paljon niin kuin taiteilijat miettii töitä tehdessään sitä, että mikä se lopullinen sommittelu siellä tilassa tulee olemaan. Vai onko se vaan semmoinen, että se on sitten siellä lopussa, että tuodaan ne teokset sinne tilaan ja sitten laitetaan näin? Siis kyllä sitä niin kuin miettii etukäteen totta kai, mutta ei ole niin kuin sellaista selkeää järjestystä välttämättä päässä. Että kyllä mulla on ainakin käynyt omien näyttelyiden kanssa silleen, että vähän jo miettii, että mitkä vois olla hyviä rinnastuksia niin kuin keskenään työt, mutta sitten saattaakin muuttua siellä näyttelyssä ja sitten se onkin vaan toimivampi jotenkin päin, miten sitten esimerkiksi galleristi on sen kattonut ripustuksessa tai yhdessä katsottu se ripustuksessa. Niin. Joo. Mutta joo, siis kyllä sitä yleensä aina niin kuin tietynlaista kokonaisuutta tekee. Mitä eri niin kuin ammattihenkilöitä liittyy tuohon niin kuin, näyttelyn kasaamiseen? Näin. No galleriassa on pelkästään niin kuin taiteilija ja sitten Joo. galleristi, joka sitten meillä esimerkiksi Halmetojan Veikko on niin kuin ollut ripustamassa niitä teoksia. Joo. Ja tällä, että siinä ei ole niin kuin ollut muita. Mutta sitten tietysti isommissa, vaikka museonäyttelyissä, niin siihenhän mahtuu sitten taas ihan eri tavalla porukkaa. Okay, aivan. Millainen se Wild Crowdin prosessi sulla oli? Kestikö se vuoden pidempään? No siis kyllä mä yleensä niin kun tykkään varata yksityisnäyttelylle sen vuoden verran, mutta sitten yleensä siihen mahtuu aina myös niin kun toisten näyttelyiden työstämistä sivulla, että mulla saattaa olla niin kun, tai on usein niin kuin parikin eri näyttelyä, mitä mä teen samanaikaisesti. Joo, se on varmaan ihan hyvä, niin kuin tykkää itsekin tehdä duunia just tolleen, ettei niin kuin tuu sokeeksi, jos tekee vaan yhtä asiaa samaan aikaan. Et välillä se on niin kuin hyvä katsoa johonkin muualle vähäksi aikaa ja sitten taas palaa johonkin projektiin, niin näkee se vähän niin kuin uusin silmin. Jep, ja sitten mulla on ehkä enemmän just se, että
se työ ruokkii niin kuin työtä. Mitä enemmän mä näen, että se työhuone täyttyy teoksista, niin mä sit myös vähän silleen jotenkin sytyn siitä, että sitten niin alkaa muodostaa sitä massaa enemmän. Että jotenkin musta on kiva työskennellä silloin niin kuin monen projektin kanssa ja paljon niin kuin kerralla. Joo. Itse kun en ehtinyt sinne Wild Crowdiin, mutta miten se sitten meni? Siis meni tosi hyvin ja siis sain tosi paljon kivaa palautetta. Ja siinäkin just Instagramin merkitys on tosi kiva, että paljon tulee viestejä Instagramin kautta. Että koska siellä on vaan ollut avajaisissa ja sitten taiteilijatapaamisessa paikan päällä, niin sit monet kommentit on tavoittanut mut Instan kautta. Joo. Mikä sulla tulee niin kuin ensimmäisen? Tuleeko sulla ne teokset silleen vaan vähän niin kuin intuitiivisesti vai onko sulla niin kuin mielessä jo, kun sä alat niin kuin tekemään näyttelyä kokonaisuutta, niin onko se nimi semmoinen ohjaava homma sille kokonaisuudelle vai? Useimmiten se on silleen, että mä vaan teen niin kuin teoskokonaisuutta ja sitten joku tietty teos on se, mikä herättää niin kuin sen nimen jotenkin. Että sitten mä olin nimennytkin yhden teoksen, niin kuin, että sen nimi oli se Wild Crowd. Joo. Että se monesti tulee jonkun tietyn teoksen kautta. Halmetojas ei varmaan ehkä itse tarvitse valvoa. Ei. se on musta aina ollut vähän synkkää puuhaa. Mutta toisaalta se on ihan kiva kyllä niin kuin nähdä ihmisiä livenä ja kuulla niitä palautetta sellaista. Niin, mutta mä jotenkin tykkään katsoa näyttelyitä, että ei välttämättä ole se taiteilija paikalla, koska sitten siitä tulee vähän sellainen kuumottunut olo. Yhden askeleen perässä, että mitäs mieltä sä oot nyt tässä? Yleensä aina jostain joku mennään johonkin näyttelyyn, sitten jostain aina joku frendi tulee, hei, täällä on sit taiteilija. Nyt et sano sit mitään. Jep. Me katsottiin, että sulla on myös joku tosi kiva sellainen niin kuin vaatekollabo. Joo, Pispala Clothingin kanssa tehtiin yhteistyötä viime vuonna. Joo. Että ne teki mun yhdestä teoksesta printtejä erilaisia niin kuin vaatteita. Ja niistä oli kyllä tosi hauskaa. Se oli hauska yhteistyö. No ihan sairaan siis ne housut. Joo. Hei, meillä on ollut Villen kanssa sellainen juttu, se on niinku pieni niinku väittely. Niin. Voiko omia printtejä pitää? Näkisit sä itse kävelemässä apinahousuissa. Niin, apinahousuissa ja apinapaidassa vai olisiko silleen outoa? Tai kun siinä on niinku niissä housuissa toistuu niin monta kertaa se apina, niin sit se on jotenkin niin leimaava. Minä apinamaalari. Mutta sit jos olisi teepaita, että siinä olisi niinku vaikka ne pari apinaa, niin se on niinku sit jo vähän niinku eri. Mä oikein tiedän, mikä se meidän niinku ristiriita siinä on. Mä oon ehkä sä oot tehnyt enemmän niitä kollaboja itse, niin mä jotenkin niin näen sen enemmän silleen, että okei, tässä nyt taiteilija niin kuin edustamassa itseä, että miksei voisi käyttää. Niin, siis en mä näe sitä myöskään pahana, mutta se on niin kuin ihan riippuu ihmisestä. Niin, ei se ole ja hetkestä ja fiiliksestä, että tänään voi olla apinahousupäivä ja välillä ei. Mä haluaisin joku päivä nähdä, että sä suunnittelet itsellesi koko asun. Kun mä oon miettinyt sitä, että mä haluaisin tehdä sellaisen, tiedätkö, mä voisin mennä tuolla ihan chieffinä tuolla kaupungilla. Mä lupaan, mä kehun sua. Joo, sä annat mulle sen niin kuin tilan olla oma itseni sitten, kun mä oon tehnyt sen Ehdottomasti. Mutta tällaisen vaatejutun tekeminen oli niinku kivaa. Oli, joo, se oli tosi hauskaa. Ja siis, tai niinku, että niinku, multahan oli vaan se teos, mitä käytettiin, että en mä niinku sen enempää siihen liittynyt, mutta oli hauska nähdä näitä lopputuloksia, kyllä niistä tuli ihan superhienoja. Joo. Olisiko se avoin tekemään tuollaisia yhteistyötä niin, että sut nimenomaan tilataan johonkin tiettyyn juttuun niin kuin, ja sitten yhdessä funtsista sieltä, että okei, että tällainen kuosi voisi sopia. No siis miksei. No. Jep. Mua kiinnostaa aina se, että miten niin kuin ihmiset määrittelee taiteen tai mikä on niin kuin taidetta. Niin mulle taide on joku sellainen juttu, jos mä saan niin kuin itse tehdä ne päätökset. Oli se ihan mikä vaan tietyllä tavalla se päätös. Että sit, niin kuin, vaikka se olisi tosi typerä päätös tai sellainen, joka kaataa koko projektia, ei varmasti tee yhtään rahaa, niin mä oon vaan silleen, että mä teen sen, koska mä haluan tehdä sen. Ja niin kuin mikään ulkopuolinen asia ei mulla vaikuta siihen. Sitten mä oon silleen, että se oli mun taidet. Niin. Sitten joku tilaa multa jotain ja sitten mä oon silleen, että nyt mä taas oon avoin, kuuntelee. Ja... Niin. Joo. Mä jonkun verran kipuillut ton kanssa, että milloin mä nyt teen mitäkin sitten. Ja sitten mä löysin tämmöisen määritelmän tavallaan, missä on niinku selkeät checkboxit. Että onko se, mitä mä milloinkin teen, niin onko se taidetta vai ei. Hyvä. Niin. Me molemmat kysytään, että onko meillä oikein niin, onko mä nyt ymmärtänyt tämän oikein? Kauhean epävarmuus. Mutta tavallaan taito, ajatus ja intentio, että niiden täytyisi niinku välittyä sitten teoksesta. Sitten se on taidetta. Ja taidolla tarkoitetaan, että teoksen tekeminen vaatii osaamista ja luova ilmaisuhallinta. Joo. Toi liittyy myös kuvittamiseen tietyllä lailla. Että on niinku
että osaa. Sitten on ajatus, teoksella on sisältö, viesti tai jokin syvempi tarkoitus. Se ei ole pelkkä pinta, myös pätee kuvitukseen. Mutta ehkä sitten tavallaan niin kun selkein ero on toi niin kun intentio, jolla tarkoitetaan sitä, että tehdään tarkoituksella taidetta. Ei vahingossa, ei vaan viihteeksi, vaan tietoisena luovana tekona. Niin, eli se on just se oma päätös, Niin. että tämä on taidetta, niin se on sillä. Joo, ja mä tykkään tuosta määritelmästä niin kuin yksinkertaisuudessa, että se ei lähde arvottamaan sitä, että mikä on niin kuin hyvää taidetta tai tälleen, vaan että se on niin kuin sen tekijän päätös, että tämä on nyt taideteos. Jep. Mun mielestä oli hyvin määritelty. Okay. Kiitos. Sä sait hyväksynnän. Niin mä saan vähän niin kuin validaatiota tähän, että mä voin niin kuin kanssa tehdä taidetta välillä. Rauhallisin mielin. Onko sulla Eemil, tarvitsee jotain validaatiota? Okei, sä oot ihan ok. Joskus meni, kun mä aloitin Lapissa, niin mä muistan eka päivä siellä Rovaniemen. Mitä sä aloitit Lapissa? Työskentelee ravintolassa vai esimerkiksi kouluun vai? Koulu. Annetaan konteksti. Koulu. Eli kun sä olit Lapissa. Joo, niin kun mä olin Lapissa. Niin, koulussa. Eka työpäivä, ei kun koulupäivä, vai oliko se työpäivä? Okay. Joo. Niin se joku proffa oli vaan silleen, että kukaan teistä ei tuossa saamaan duunia. Tai jotenkin tiedät silleen, tosi synkän kuvan se antoi siitä alasta. Jotenkin, että tosi harva työllistii. Ja se oli silleen kiva, että joku sanoi niin, että musta tuntuu, että mä otan itse sen vastuun siitä mitä mä teen. Toi on mun mielestä kiva, että joku uskaltaa sanoa noin, koska ei saa mun mielestä rakentaa liian ruususta kuvaa, koska sit vaan pettyy ja masentuu. Jep. Varmaan niin kuin hänenkään kommenttinsa ei jää tohon, että voisin kuvitella, että sit sen jälkeen on keskusteltu siitä, että se vaatii paljon työtä ja että se ei ole kauhean helppo ala tämä. Niin kuin, Kyllä. No, meidän tapauksessa graafisen suunnittelun tai kuvittamisen ala. Eikä varmaan taidekaan. No ei, täytyy osata monta eri asiaa. Pitää markkinoida itsensä, maalata, osata kirjoittaa. Se vaatii niin kuin tosi montaa eri niin kuin osaamisaluetta, että pärjää. Aivan. Ja sitten täytyy osata olla olla haasteltavana ja silleen niin kuin, tavallaan hoitaa sitä omaa viestintää ja niin kuin, löytää tahoja, yhteistyökumppaneita ja tällaista. Ja olla silleen niin kuin, ainakin jossain määrin helppo ihminen silleen, että sulle uskalletaan tulla puhumaan ja sua halutaan mukaan yhteisnäyttelyihin ja tälleen. Että se vaatii niin kuin ihmissuhdetaitoja myöskin. Niin, niinpä. Sitten ehkä yksi taito on silleen, että miten ei katkeroidu. Kun me ollaan tässä puhuttu tosi paljon siitä, että pitää tehdä tosi paljon työt. Että niin kuin säkin olit silleen, että oli ihana, kun oli vapaa viikonloppu kerrankin ja pääsi vähän luontoon. Meidän ala on silleen, että pitää tosi paljon tehdä ja sit pääsee tekemään lisää, jos hyvin käy. Mutta mitä sulle siitä kaikesta siitä niinku duunista jää? Et välillä jos mä katson jotain mun frendejä, jotka painelee tuolla, tiedätkö, jossain pankkialalla, niin jos ne tekee, niin sit yhtäkkiä ne tuleekin sillä uudella Audilla vastaan. Mut sit silleen, ite on vaan silleen, että Itse onnistunut ostamaan joku uuden lippiksen tai jotain. Jep. ja just sai niinku noin vuokrarästit tai sellaista hoidettua, niin on se silleen se katkeroitumisen vaara, niin. Että kuinka paljon sä teet duunia ja sit mitä siitä silleen jää. Tässä palataan taas siihen, mitä mä sanoin aikaisemmin, että pitää vaan niin kuin nauttia siitä tekemisestä, että se on niin kuin itsessään se asia, mistä nauttii, että ikinä ei ole niin kuin sellaista kakkua oottamassa sua, niin kuin, että hienosti teit, hyvin suoriuduit. Että ehkä näyttely nyt voi olla sellainen, missä saa sitten niin kuin jonkun projektin valmiiksi, mutta sen takia matka on se tärkeä. Onko taidemaailma reilu? No sanotaan näin, että mahdollisuuksia on liian vähän suhteessa tekijöihin. Tekijöitä on niin paljon, niin ei niin kuin gallerioita ja tämmöisiä mahdollisuuksia niin kuin riitä ihan jokaiselle. Ja silloin se ei ole niin kuin tietenkään hirveän reilua, mutta niin se on kaiken luovan kanssa. Kyllä, mä tunnistan ton täysin just silleen omasta tekemisestä. Ja sitten mikä tuossa on sellainen niin kuin nihkeä seuraus tolle, on sitten, että silleen meidän ala on vähän kireä. Tulee jotain ihan ihme riitoja silleen, niin kuin typeriä juttujen takia, mutta loppupeleissä menee vaan siihen, että kaikilla on niin tiukkaa. Niin, kilpaillaan samoista resursseista aika paljon. Niin, mutta sitten jotenkin pitäisi aina muistaa se, että vaikka on tiukkaa ja se on niinku ymmärrettävää, mutta silti niinku
pitäisi jotenkin vaalia sitä yhteisöllisyyttä. Se ei ole niin kuin välttämättä sulta just pois, mitä joku toinen saa. Niin, ehdottomasti. Ja sitten ehkä nähdä se kenttä enemmän siinä niin kuin kilpailijana tai jotain sellaisena, mitä kannattaisi kehittää sen sijaan, että kilpailtaisiin toistemme kanssa. Jep. Se on se vastustaja ehkä se niin kuin tiukat määrärahat ja hallituksen leikkaukset ja muut tällaiset ehkä tällä hetkellä. Jep. Jos puhutaan niistä tulevista projekteista, saako niistä udella? Joo, tämä Orimattilan taidemuseon näyttely, niin se on tosissaan mun ja mun kumppanin yhteisnäyttely. Ja mun kumppani maalaa abstrakteja teoksia ja sitten mä maalaan esittäviä. Niin se on sikäli myös hauska projekti tavallaan sit saattaa se silleen kokonaisuudeksi. Onko se mennyt ihan saumattomasti? Siis joo. Mutta just sen takia, että me ollaan eri aikaan yöhuoneilla. Niin, te olette ratkaissut sen ei, näin. mutta me kyllä pidetään tällaisia, että me niinku tavataan ja katsotaan ja niitä teoksia ja levitetään ne ja katsotaan vähän sellaisia, mitkä duunit toimii keskenään. Mutta jotenkin tosi kivaa tehdä tällainen projekti ja vielä pariskuntana. Onko tämä teidän ensimmäinen yhteisnäyttely? Siis joo, joskus aikoinaan, kun ei vielä oltu valmistuttu, niin meillä oli tämmöinen pieni joku baarinäyttely, mutta ei ole siis niinku oikeaa näyttelyä ollut yhdessä. Joo. Millaisia asioita te mietitte niiden niin kuin teosten yhteensovittamista sit siinä lopullisessa tilassa ja näin poispäin? Niin millaisia asioita te katsotte? Onko se niin kuin muotokieli tai väriskaalat ja tällaiset, että sopii yhteen tai on riittävässä kontrastissa toisiinsa vai? No kyllä mun mielestä värit on aika sellainen sitova asia niin kuin tässä kohtaa, kun ilmaisutyylit on niin erilaiset. Että kyllä se niin kuin väreillä varmasti menee, mutta se on myös hauskaa, miten niin kuin ilman, että ollaan sovittu välttämättä mitään tiettyjä värejä, niin sitten ne kuitenkin pyörii siellä molempien duuneissa. Että me niin kuin tehtiin just jotain PDF-ää meidän teoksista ja alettiin katsoa sille, että nämä toimii ihan superhyvin yhteen. Että tuli hyvä mieli. Milloin tämä näyttely aukeaa? Se aukeaa kesäkuun 12. päivä. Joo. Okay. Onko teillä mitään niinku sellaista niinku aihekonseptia tai mikä se näyttelyn nimi, tiedättekö te vielä? No siis meillä on niinku tämmöisiä mielessä olevia nimiä, mutta ei ole vielä päätetty ihan sitä lopullista. Tai siis on meillä semmoinen projektinimi ja se saattaa olla kyllä sitten näyttelyn nimikin. Mutta tämä on kesänäyttely, niin aika tämmöisissä kesäisissä teemoissa pyöritään. Ja nyt mä oon vaihtanut just nämä mun kesäkappaleet soimaan työhuoneella, että ne on mun niinku ruokkii tätä inspiraatiota. Joo. Kun sulla oli viime kevään siellä Halmetojassa se oma yksityisnäyttely, niin nyt seuraavaan sitten niinku ensi vuonna, oliko se? Joo. 26. Yes. Okei. Okay. Oletko sitä yhtään alkanut vielä konseptoimaan tai maalaamaan? Tai? Aika paljon elää silleen niin kuin eteenpäin, kun kirjoittaa vaikka apurahahakemuksia ja sitten suunnittelee jo niissä tavallaan niitä näyttelyitä, että aina on niin kuin jotain sellaisia ideoita ja ajatuksia, mitä niin kuin tulee esille. Tokihan se muuttuu sitten niin kuin sen prosessin aikana, mutta musta on aina kiva vähän niin kuin jatkaa siitä, mihin on jäänyt, että mitä nyt käsittelee, niin ne voi niin kuin sitten seurata myös tuleviin näyttelyihin. Toki aina jalostuu johonkin suuntaan. Jos jotain hyvää apurahahaussa on, niin se on se, että pääsee vähän keräilemään niitä omia ajatuksia. Niin, se pakottaa määrittelemään sitä, niin, siis mitä on totta. tekemässä ja konkretisoimaan juttuja paljon. Kyllä. Musta se on myös hirvittävää silleen, että siinä niin kuin melko varhaisessa vaiheessa usein niin kuin joutuu sitoutumaan, tai musta tuntuu siltä, että mä oon jotenkin itse aika ankara sen suhteen, että no tätä mä sitten tein. Mutta mä oon ymmärtänyt myös, että aika usein niissä annetaan sit myös niin kuin lopulta släkkiä, että sit kun sä raportoit sen niin kuin apurahalla tehdyn työn, niin saako siinä muuttaa mieltä matkalla? Varmasti. Monetkin muuttaa ja olen itsekin muuttanut apurahalla jotain suunnitelmia, mutta ehkä siitä ei ole niin kuin se kyse, vaan se, että kuitenkin sä oot niinku ollut tekemässä sitä ja totta kai sä saat sit muuttaa mieltä, että ei se nyt ole niinku semmoinen, se ei ole mikään sopimus sinänsä. Niin, aivan. Joo, että siinä ehkä odotetaan vaan, tai siis niinku varmaan tehdään jotain sellaisia huomioita siitä, että okei, tämä on mitaltaan suunnilleen se, mitä on niinku alun perin. Niin, joo. Ja se on niinku uskottavan kuulonen, mitä sä niinku oot ajatellut, että sä alat tekemään. Joo. Onko sulla mitään sellaisia ammatillisia haaveita? No siis kyllä mä haaveilen niin kuin residenssijaksoista, että voisi olla pidemmän pätkän jossain vähän lämpimämmässä mestassa. Musta jotenkin tuntuu, että osaisinko mä tehdä, saisiko mä siellä aikaiseksi mitään?
Se jossain ihanassa villassa Italiassa. Mutta sitten pitää muistaa, että myös se, että sä vaan oot siellä Niin ja se käyt haahuilu. paikoissa, niin se on, haahuilu on niinku iso osa työtä. Mutta se on niinku just se haahuilu on osa sitä duunia, tai sitten sä voit tehdä niinku luonnoksia esimerkiksi, että sä meet vaan niinku etit mielenkiintoisia asioita ja sitten luonnostelet. Että varmasti ihmiset tekee myös niinku ihan valmiiksi duuneja, mutta sekin on ihan hyvä tapa, että luonnostelee. Taidemaalariin se ei ole ehkä maailman helpoint, koska sit sun pitää tuoda ne teokset pois sieltä maasta. Yksi tosi hieno teos, mikä sulla on esimerkiksi, on se, onko se 9 metriä pitkä? Joo. Niin sellainen on vähän, residenssissä voi olla vähän. No ehkä mä en sellaista. Se ei ole muutenkaan sellainen, että joka näyttelyyn teen. Joo. Mikä homma se siis oli? Mä tein yksityisnäyttelyn Turun taidemuseon studioon ja sit kun mä sain tietää sen tilan ja mä rakastan Turun taidemuseo, se on ihan superupea rakennus ja sitten se studiotila on semmoinen tosi pitkänmallinen, niin sitä aloin suunnittelemaan sitä, että mikä sinne tilaan menisi. Niin sitten siellä on ihan se tosi pitkä yhtenäinen seinä, niin sitten mä silloin päätin, että nyt mulla on mahdollisuus tehdä jotain sellaista, mitä mä en ole ennen tehnyt ja sitten mä tein sen 9-metrisen duunin. Oliko se tosi pitkä projekti? Kauan sulla meni maalaa? Se oli 9-metrinen projekti. No siellä oli muitakin teoksia, että kyllä mä niinku tollaisiin isoihin projekteihin, niin kyllä se melkein niinku vuoden päivät ottaa. Joo. Mietitkö sä tollasessa sitä, että okei, no mikä se loppusijoituspaikka on? Se toivottavasti joku ostaa sen teoksen. Ei, siinä ei oikein voi miettiä sellaista. Niin. Mutta se oli jotenkin kiva niinku haastaa itseensä, että kyllä mä näen, että se on tosi tärkeää vaan tehdä jotain sellaista, niinku, mitä ei ole ennen tehnyt. Vaikka tulikin vähän hiki ja oli silleen, että mihin mä oon niinku itseni laittanut. Ehkä yksi juttu, mitä mä ajattelin, että sä oot varmaan jo lopen kyllästynyt puhuin näistä jutuista, mutta just niistä maalauksissa on niinku, just niitä hahmoja ja vähän niistä puhuttiin niistä niinku apinoista ja kuolemasta ja tommosesta, niin tuntuuko susta, että se maailma on ollut sussa jo niinku syntymästä asti, ne hahmot ja jotenkin se on aina ollut siellä? Ja... No ei silleen niinku yksittäiset hahmot, mutta siis oon mä vaan niinku jotenkin miettinyt, siis tää kuulostaa ihan kauhealta, että lapsesta asti jotenkin elämän rajallisuutta kuulostaa jotenkin hirveältä, mutta kyllä se on vaan, mä en niinku, eihän siitä niinku mihinkään pääse. Yep. Et se on niinku aina ollut sellainen, mikä on niinku ollut samaan aikaan niinku, kuulostaa niinku surulliselta, mutta samaan aikaan se on mun mielestä jotenkin kiehtova semmoinen kiertokulku, mitä tapahtuu tässä niinku ihmisille ja kasveille ja kaikille. Ootko sä nyt kun sä oot tutkinut tätä aihetta paljon, niin selvittänyt, että mihin me mennään, kun me kuollaan? Lopullinen vastaus. Mä itse asiassa viime viikolla löysin tämän loppusijoituspaikan. Niin on se henkilökohtainen. Muistatko yhtään niinku ekaa kertaa, vaikka kun sä oot piirtänyt sen vaikka apinahahmon, tai semmoinen, että onko se niinku jostain yläasteen vihosta tai... Ei, se tuli oikeastaan niin kuin siellä Turussa varmaan niin kuin ehkä siinä jossain vikana vuonna. Okay. Että mä tein jotain lyijykynäpiirroksia ja sitten mä jotenkin tykästyin niihin hahmoihin, koska ne oli niin ihmisen kaltaisia. Tai niin mä ajattelen, että mä kuvaan tavallaan eläimillä pääosin niin kuin ihmisiä. Joo. Että ne on niin kuin ihmisten luonteen piirteitä ja jotenkin musta tuntuu, että eläinten kautta on niinku, ja varsinkin näiden apinoiden kautta jotenkin helpompi kuvata ihmistä, koska ihmiset kuitenkin osaa vähän niinku piilotella tunteitaan tai yrittää käyttäytyä jotenkin tai silleen, mutta noi apinahahmot on sellaisia, että ne ei niinku yritä mitään, ne vaan on. Kumpi meistä on apina ja kumpi on kuolema? Jos minä Me ollaan apinoista molemmat, mä kuolen varmaan vähän aiemmin. Onko ne luurankohahmot, joita sun teoksissa on, niin edustaako ne nimenomaan kuolemaa vai onko se? Ne on enemmän sellaisia niin kuin sen ajallisuuden symboleita itselle, että tavallaan... Niin memento mori hengessä ehkä. Niin, ja siis kun mä teen vähän niin kuin erilaisia kuolemahahmoja, että ne joilla on silmät, niin ne on niin kuin niitä sellaisia ajallisuuden symboleita. Se on tietynlainen muistutus tavallaan siitä rajallisuudesta. Ja sitten on ne, millä ei ole silmiä, niin sitten ne on niinku enemmän se kuolema itsessään. Mietitkö paljon väriä? Oletko niinku päättänyt sellaiset, että näissä mä suunnilleen pysyn?
mä etin koko ajan sellaisia uusia värikompoja, mitkä toimii. Että itsellä on tosi, tai siis mä jotenkin tykkään tosi paljon, että jos mä kävelen kaupungilla tai menen johonkin vanhaan rakennukseen, missä on hienot niin kuin rappukäytävä, nämä tämmöiset maalaukset, miksi näitä sanotaan. Niissä on aika upeita vihreän sävyjä ja jotain kasveja ja kaikkea muita. Otatko siitä aina kännykällä kuvia? Siis joo. Ja just niin kuin ulkomaillakin monesti, just kun oltiin vaikka siellä Italiassa, niin tulee kuvattua niin kuin taloja, että miten ne rinnastuu ne talojen sävyt niin kuin toisiinsa. Että kyllä mä kerään koko ajan sellaista kuvapankkia, mihin voi sitten palata. Joo. Niin, me puhuttiin pikkasen siitä work-life balanceista. Eli työn ja vapaa-ajan yhdistämisestä ja siitä, miten niitä rytmitetään. Mietitkö sitä usein, tai onko se sulle tärkeä? Saisi miettiä useamminkin sitä, että kyllä mä niinku saatan olla silleen, että hei, tänään on vapaapäivä, mutta sitten mä yhtäkkiä löydän itteni tekemästä kuitenkin niinku duunia, että se olisi hyvä, että osaisi rajata tarkemminkin, koska kyllähän sitä tarvii niinku aivojen tuulettamista. Sitten kun sä rentoudut, niin mitä sä teet niinku sillä vapaa-ajalla? Siis kyllä kesällä mä uin ja sitten mä käyn paljon kävelemässä. Kävely on mulle sellaista tuulettautumista. Se auttaa myös ajattelemaan. Varsinkin niitä työasioita. Niin. Ikävä kyllä. Mutta sitten toisaalta saattaa myös niinku, kävellä saattaa ratkaista jonkun sellaisen asian, joka todellakaan ei ratkaisi sillä vaan niinku sen työn ääressä istumalla. Niin. Et se, Onko sulla tällä hetkellä jotain harrastuksia tai onko sulla joskus... Niin, jotka ei liity siis taiteeseen suoraan. Onko tämä nyt ihan hirveän tylsä vastaus, että mun harrastus on kävellä? Ei, mutta siis se on oikeasti sellainen, että jos mulla on vaan aikaa, niin mä vaan lähden jonnekin kävelemään. Joo. Onko siinä mitään sellaista välineurheilua? Ei ole sauvoja tai mitään muuta siinä. Joku tuulitakki ja ei, mutta se on myös hyvä. Kengät. Se on myös hyvä tapa niin kuin nähdä niin kuin kavereita, ja siis pikkusiskan kanssa käydään silleen joka viikko nähdään. Mennäänkö vielä silleen niin kuin ikuisen nuoruuden polttavan liekillä vai onko se joutunut tekemään mitään tavallaan tuollaisia tietoisia askeleita siihen, että esimerkiksi työergonomia ja tällaiset, niin kuin, joutuuko niihin kiinnittää huomiota? Siis oikeasti mua naurattaa ne asennot, missä työskentelee, niin mä siis hankin sellaisen selkärullan, mikä niin kuin venyttää selkärankaa ja auttaa selkäkipuihin, että kyllä mä niinku sen rullan päällä makaan ja työskentelen, miten työskentelen, ettei niinku... Siis onko se rulla joku sellainen, että se on niinku maa, siis menet siihen ja sitten vähän aikaa veivaat itseäsi siinä. Ja selkän rutisee. Siis siinä pitää vaan niinku maata silleen tietyssä asennossa, että se niinku venyttää sen selkärangan. Onko se niin, että se on niinku vasta niinku voimat silleen, että sä oot näin? Joo. Se olmi-asennon niinku normalisoija. Ei, mutta huomaa kyllä, että sitä tarvitaan. Jos kulttuuri kiellettäisiin, ja sun pitäisi mennä johonkin töihin, joka ei saa olla kulttuuripaikka, niin ehkä se sosionomikin on vähän kielletty, kun sä oot jo kokeillut sitä. Niin. Mikä voisi olla sellainen, tiedätkö, duuni? Tämä oli kyllä aika kauhea kysymys. Ei siis tuohon tarvisi aikaa niin paljon enemmän, jos kaikki kulttuuri, koska kyllä sitten niin alkaisi miettiä muita tapoja jotenkin ilmaista itteensä. Niin. Ja vähän ehkä sitä... Mä alkaisin kyseenalaistaa elämisen mielekkyyttä kyllä kanssa. Niin. No, mitä sä tekisit? Minä? Niin, mitä sä tekisit? Hei, nyt tulee. Mä tiedän. Mä olisin jossain, siis mä olisin joku floristi. Joo. Kyllä. Siinäkin kyllä saa käyttää vähän taiteellista silmää. Niin, mutta se ei ole kulttuuria aivan samalla. Kyllä, floristi on aika hyvä. Se vois, kyllä mä oon itsekin välillä miettinyt. Kyllä varmaan jotain niin kuin käsityöläishommaa, ehkä niin kuin parturi tai joku tällainen. Se varmaan olisi sit se, mihin niin kuin hakeutuisi. Jos saisit ihan minkä vaan teoksen, maalauksen tai minkä vaan sun omalle seinälle tai omaan kämppään, minkä teoksen sä ottaisit? No siis oishan se nyt tosi upeata, että olisi joku Frida Kahlon maalaus. Ei Hugo Simberg. No siis ne on upeita myös, mutta niitä näkee helpommin jossain Ateneumissa tai jossain. Että sitten taas jotain näitä Kahloja mä en ole ikinä nähnyt livenä. Okei. Niin voi olla. Joo. Mäkin ehkä kyllä eläisin mieluummin Kahlon kuin Simbergin kanssa. Vaan. Minkä sä ottaisit? Mistä saa niitä rahaa Mona Lisa? Mä mietin kanssa sitä ton kautta, että mä ottaisin niinku Gernikan. Ja sitten mä möisin sen hyvää hintaa. Ja sitten mä ostasin sillä kaikkia niinku suomalaisten pienten tulevien tekijöiden duuneja, josta mä tykkään. Ja sit mulla olisi talo täynnä niitä. Mutta ajattele, jos sä hankkisit sen tai saisit Mona Lisan ja sit sä et saiskaan myyty sitä mihinkään. Jos se olisi vaan sun huoneessa.
siinä pommin kestävässä lasissa. Minkä sä ottaisit? Auta mua vähän. No mä sanoin jo, mä ottaisin sen Gernikan. Ei, Et sä voi valita samaa. ei tietenkään, mutta et sä voi ottaa jotain duunia jonkun rahan takia. Joku, josta on oikeasti pide. Mun motiivi oli hyvä. Mä haluan rahoittaa siellä kaikkien suomalaisten taiteilijoiden elämisen vuodeksi. Sulla on joku tämmöinen Jeesus-kysymys täällä. Kysy toi. Okei, tää on näitä poistettuja kysymyksiä. Jos paratiisiin pääsisi silleen, eli tää liittyy tähän kuolema-teemaan, mikä sun teoksissa on, että Jeesukselle pitäisi niinku tavallaan niinku pitchaa se, että miksi pääsee paratiisiin. Ja Jeesus kysyisi, että mikä on niinku sun siistein maalaus, ja sit sun pitäisi niinku sillä maalauksella, että tää on siistein maalaus. Mikä mä ymmärrän, että se oli poistettu. Me voidaan ehkä tässä niinku korvata Jeesus myös valitsemallasi. Niin voidaan se voi olla Buddha tai ihan mikä vaan. Mutta siis Jeesukselle perustella maalauksen kautta, niin, miten että sä oot elänyt hyvä elämä, maalaan näin hienoja maalauksia, se 9-metrinen duuni. No joo, se on pelkästään. Kuinka paljon mä tein näillä pienillä käsillä. Näin hyvä työmotivaatio No niin. mulla on ollut. Kiitos Melina. Oli ihan superkiva jutella sun kanssa. Saatiin paljon toivottavasti tietoa sinne ruudun toiselle puolelle myöskin niin kuin taiteen tekemisestä ja siitä, että millaista on luoda.